vaan kaikille. Kello on nyt mikä toi on? 16:47, eli nyt voitais ruveta vähän tekee iltapalaa. No niin, siellä vesi alkaakin jo kiehua, siinä on nyt liemikuutio laitettu. Alkaa vähitellen kiehumaan siinä, että liemikuutio on laitettu ja voidaan vähitellen ruveta laittamaan näitä aineksia. Tosta laitetaan ensin nuudeleita. Tarkoitus on laittaa riisiäkin, mutta sen perkele pääsi loppumaan ja ei ole yhtään rahaa, eli tästä täytyy nyt tällä yrittää pärjäällä tää koko seuraavat 2 kuukautta, mutta eiköhän tällä pärjätä. Puurohiutaleet täytyy säästää huomiselle. Noin, se alkaa sieltä vähitellen kiehua ja asettumaan siinä. Kohta kun se vesi kiehuu, voidaan kääntää levy 2. Näin tällä tavalla. Ja ruoanlaitto juomana meillä on Birka Lager. Oho, vähän kuokuu perkele. On. 5/5. No niin, siellä vielä nuudelit alkaa vähitellen asettumaan. Ja mä luulen, että tässä kohtaa ehkä pikkusen voisin valottaa tätä vettä puistumaan. Vaan. Katsotaan kannen täältä. Perkeleesti ne katoaa aina niin perkeleesti. Noin. Noin, sinne valuu. Noin, nyt meillä on vettä oikein sopivasti siellä. No niin, täällä ollaan taas. Piti äsken laittaa kameralla atempiin, kun se akku kuluu näissä vehkeissä niin perkeleesti. Meillä alkaa nyt siellä nuudelit oikein mukavasti olemaan kiehumassa. Voidaan laittaa levy 2. Ja nyt ruvetaan lisäilemään tähän näitä varsinaisia herkkuaineksia. Ensimmäiseksi laitetaan totta kai saarioisten, mikä tää on, kinkkupizza. Tosta noin ruvetaan sitten lisäämään. Oi, kyllä nyt tulee oikein herkkujen herkku. 5/5. Maistuisi varmaan sullekin. Noin, tosta saksitaan sinne. Ja siellä varmaan taas kommenteissa joku kitisee, että mitä tää on kauheita tollasta sianruokaa se tekee siellä, mutta tää on mun tapani tehdä ruokaa. Joku muu tekee toisella tavalla, mä teen tällä tavalla, että ei se ole keneltäkään pois, että tää on mun tapani tehdä ruokaa. Mä pidän näistä ja 5/5. Noin, sinne meillä menee pizzat noin. Sekoitellaan välillä. Oi, kyllä nyt nousee vesikielet niin perkeleesti. Näin, ja mitäs nyt sinne seuraavaksi laittais? Seuraavaksi voitaisiin laittaa sinne vaikka tosta tämmönen HK hotdog. Tosta noin. Samalla tavalla tästä vaan lisätään sinne joukkoon. Oi, kyllä nyt tulee. Kyllä on. Tulee niin perkeleesti. Tää ei oo mitään ravintolaruokaa, että tää on mun ruokaa. Että tällaista mä syön. Tällaisella mä pärjäilen, että ei siinä mitään. On tuossa toinen nyt vielä. Niin jaksetaan taas ne seuraavat pari kuukautta tällä. Noin. Ja taas sekoitellaan välillä. Oi, kyllä nyt tulee sellainen mättö, että huh. Jos ei nouse vesikielelle, niin kyllä on ihme. Niin on herkkujen herkku. Ja sitten, mitäs seuraavaksi sinne voitaisiin laittaa tällaista, mikä tää on? Tää on joku Eurosopper, joku maksamakkara tai joku tällainen. Laitetaan sitäkin sinne vielä, niin saadaan vähän
vähän lisää aineksia sinne. Tällaisella mätöllä pitäisi jaksaa perkele, niin perkeleesti. Näin, siellä se rupeaa oikein mukavasti kieuhumaan ja asettumaan. Ja sit mä ajattelin vielä, että voitais tästä vielä yksi aines lisätä, eli tuollainen juustoleipähän sinne voidaan ihan hyvin pilkkoa vielä. Mulla on tossa kyllä pari purkkia luumusosettakin, mutta ne täytyy sitten kyllä perkele säästää, että saa sitten puuron ja juuston kanssa vetää. Se on sitten toinen video, se video. Näin, sekoitellaan sekin sinne vielä. Kyllä nyt sanon, että nyt lähtee, nyt jumalauta. Noin, laitetaan vähän vielä juustoa sinne noin, niin saadaan pientä sellaista mukavaa paksuutta sinne. Kananmunia mulla ei valitettavasti ole, että nyt joudutaan pärjäämään näillä, mutta kyllähän me pärjätään. Näin, tätä tässä sekoitellaan ja kiehautellaan, että kohtaan se rupeaa olemaan valmista oikein tämä herkkujen herkku. Ja vielä viimeisenä silauksena heitetään sinne tämmönen, mikähän tää on, tää on joku kinkkupasteja tai joku tällainen, mikä liekään. Sehän mahtuu sinne varmasti kanssa oikein hyvin. Ja näin, jatketaan tästä sekoittelua ja kiehauttelua. Se rupeaa kohta olemaan valmista ja palataan sitten asiaan. Ja no niin, nyt kun tässä on tätä keitelty ja sekoiteltu ja hauduteltu semmoisen 7 tuntia, niin eiköhän tää rupea tässä vähitellen olemaan valmis. Elikkä nyt voidaan laittaa jo levyt pois päältä tässä kohtaa. Noin. Ja ei muuta kuin ruvetaan tästä vähitellen mättää tätä lautasella. Oi, kyllä nyt täytyy sanoa, että jos ei siellä kotikatsomossa kela vesi nousta kielelle, niin ihmettelen, että koittakaa nyt tekin välillä unohtaa kaikki ne mitä makaronilaatikot ja lasagnet ja mitä spagettilihapullia siellä teette. Kokeilkaa rohkeasti välillä jotain tällaista uutta, niin varmasti. Oi, kyllä nyt on oikein herkkujen herkku, että en malta odottaa, että pääsen maistamaan tätä. Olisin muuten keittänyt kahvit tässä vielä ruoan päätteeksi, mutta nyt kyllä vituttaa, että se on nyt paskana se keitin, että siitä halkesi pohja. Se on nyt paskana, että pannusta halkesi pohja. Se halkesi se pohja, se on nyt paskana, että kyllä nyt vituttaa. Kyllä nyt vituttaa, että se on paskana. Se on pannusta halkesi pohja, se on paskana. Näin, tässä meillä on nyt tätä herkkujen herkkua oikein lautasella. Otetaan tosta haarukka ja päästään vähitellen maistamaan. Otetaan tosta vielä vähän makkaraakin vielä, noin. On. Kyllä nyt täytyy sanoa, että nyt on oikein herkkujen herkku. 5/5 on ehdottomasti kyllä.